nyt pitäisi laittaa tuota sikaa tonne väliin. Sitä sitten kokeilin kaikenlaisia juttuja, eli kun tonne nyt ei näe, pitäisi tuolta päin olla, mutta ei yletä. Ja yksi mahdollisuus on, että menisi tuohon makaamaan, mutta on siinäkin hankalaa. Pitäisi olla nokkapilti pois. Sitten kokeilin peiliä tosiaan ja ei niitä oikein saa sinne. Ja sitten mä hoksasin, että GoPron kun laittaa tonne. Ja sitten kännykän tuohon viereen, niin saan niinku kuvaa sitten sieltä. Mä pystyn jokseenkin jollain tavalla hallitteen ton pursottimen pään tonne. Tuossa on vaan nyt se hassu juttu, kun se toimii aina niinku peilikuvana, eli täytyy siirtää eri suuntaan kuin mitä se tuossa näyttää. Niin ei oikein aivot tajua siitä, että mihin päin pitäisi mennä, mutta tuossa on nyt vähän harjoitellut, että jos se sitten vaikka onnistuisikin tuossa. Mä yritän saada nyt tonne väliin ensi pursutettua ja sen jälkeen sitten tuohon sauma ulkopuolelle niinku. Ja pitäisikö tuota kärkeä. Toi nyt on se leikkaamaton toi kärki vielä, että en tiedä tuleeko sitä kuinka hyvin. Mutta. Katsotaan nyt. Ei vaan pysty samaan aikaan nauhoittamaan GoProlla, kun se tuota esikatselu häviää sitten pois tuosta. Mikä sinne se on hölmöyttä. Mutta. iPadilla en ole vielä testannut, että saisiko sillä. Muistaakseni siinä iPadissa aikoinaan silloin, kun se eka GoPro oli, niin sillä toimitui esikatselukin. No niin, päästään röyhtäisyyn. Mä en vaan voi sille mitään, se tulee. Koko ikänsä röyhtäilyn ei sille mitään maa, mutta. Joo. Katsotaan nyt kuinka se sinne menee. Hankala asento tässä on kerta kaikkiaan, mutta ei tuossa kauan tarvitsisi. Katsotaan täältä päin. Täältä kyllä näkisi hyvin, mutta kun eihän tuohon pääse millään. Konepeli ottais pois, mutta siinäkin on turha iso homma. Katsotaan nyt, onnistuuko tää. Sitten toi kuva tulee tuota pienellä viiveellä, niin. No.
No. Tää tosiaan on vähän haasteellista tää suunta. Tunne jäi vielä. Ja hassuttaa toi. Missä se nyt on? Tuossa vissiinkin. Noi. Nyt saa sinne. Syvälle tota noin niin. Nyt mä leikkasin sitten vähän tuosta kärjestä pois, niin voi laittaa leveämpään saumaan tuohon. Tää ottaa vaan nyt toi toinen pää tuohon nokkapeltiin pikkusen kiinni, vähän hankaloittaa lisää tätä, mutta eiköhän siitä tuli mitään. Kyllä se näyttäisi olevan
Tuolla toisessa päässä ei oikein oo. Vähän sinne. Kun ei toi taivu toi. Pitäskään sinne vaan sormella tuupata vähän se. Jos mä lykkäänkin siihen viereen sen, mitä menee. Ja sitten tekee levityksen. Ottaa kertakäyttöhanska ja pitää se sinne sitten. Taitaa muuten nyt mennäkin siihen. Vai mihin se menee? Hankalaa on, mutta nyt se taisi mennäkin sinne. Kurkan taas peilille vielä vähän se. Pitäisikö se kuitenkin vähän tuolla ottaa sitten kuitenkin kertakäyttöhanska ja vähän mahtuuko tänne. Sinne yritin sinne kai kerran. En tiedä ylettäisikö. Taipuuko käsi tonne. Pitäis päästä tuolta päin. Se voi olla, että mä söhrään sen pilalle pian tota. Sitä rupeen sormin sinne levittelee. Jos mä laitan lisää vaan tuonne. Pääsis niinku sormin kunnolla sitä niinku levittää sitten, jos asia toinen, mutta kun ei näe, niin ei näe. Pistetään toi kamera nyt GoProkin päälle, niin näkee paremmin sitten kaikki. No, ei se tottele mun hanskaa ollenkaan. Nyt mä en näe sitten kyllä mitään, mutta se oli tossa jossakin. Tuossa tuntuisi. Ihan menee nyt näppituntumalla. No niin. Thank you.
Onko se nyt kohdalla? Osuuko nyt? Nyt näyttää. Kyllä se nyt näyttää siltä, että voisi olla ihan kelvollinen. Joo. GoProlle tuli yllättävä lisäarvo. Olisiko tästä päässyt? Tästä olisi päässyt vähän matkaa, mutta ei sitten näe tonne. No mä luulen, että tälle tää asia jätetään nyt tonne tolleen tehdä. Tänään muuta. Olisi tarkoitus laittaa myös kotelosuojaakin, mutta en mä laita tänään sitä vielä, että toi saa nyt yön muhia tossa ja huomenna tehdä sitten vesitesti. Jos se vielä vuotaa tonne, niin sitten mä teen niin, että mä laitan lisää ja levittelen sitten sormella loput sinne, että toi saa nyt jämähtää toho. Ja sormella lisää, jos se ei pidä. Ja sitten kotelosuojaa tonne. Sitten jos vesitesti näyttää ihan hyvältä. Tämän kotelon kanssa putsasi paineilmalla ja imurin avulla. Sinne sitten sama juttu, että koteloainetta. Sitten mä huomasin, että se onkin tuolla on yksi vedenpoisto tuolla, missä on toi tuulilasin pyyhkiän kotelo, moottorin kotelo. Siellä on vedenpoisto. Se niinku pikkusen viettää tonne. Mutta tuolla näissäkin kuuluisi ole todennäköisesti, en mä tiedä onko tossa, mutta en tee siihen nyt reikää ainakaan vielä. Meillä on tässä ollut vaimon kanssa puhetta, että jos me joskus tehdään tälle sama juttu kuin Toyotalle, eli puretaan osiksi niin kuin monet jenkkiautoharrastajat tekee, että sitten pistetään palasiksi ja korjataan paikat ja suojataan ja tehdään korille perusteellinen huolto entisöinti. Se on sitten sen ajan puun. Silloin perehdytään näihin kotelojuttuihin lisää. Ja tonnekaan nyt ei pääse käsiksi, jos ei moottori ota pois. Sitten saisi näitä sähköjohtojakin laittaa kuntoon. Kaikki pois ja sitten suojateipit irti ja katsoa, mitä siellä muistaakseni oli vähän kärähtäneitä johtoja, mitä mä silloin uusinkin, mutta se, kun ne kaikki teipit pottaa pois ja näkee, onko siellä vaihdettavia, niin vaihtaa ne ja se on sitten taas semmoinen muutaman vuoden rakka.